makkaraperunoiden jälkeen on aika hyvä olo. Varsinkin jos nyt on syönyt. Nakkia ne kyllä oli, mutta makkaraperunoksi nyt on hyvä sanoa, kun se malu putsaa näitä rillejä tässä. Että näkee, että mitä sitä ottikaan jälkkäriksi. Tylsin tubettaja tässä terve. Nyt olisi makutestissä tällä pulleella vatsalla, mikä juuri täytin. Eikä mulla muutenkin iso maha ole sen ojaa vaan eteenpäin. Niin, Salted Licorice Raspberry Sour. Nordic Sour 5%. Ilmeisesti jonkinnäköinen olut juoma. Tervetuloa tänne kylppärin oven luokse. Miljö, olkoon kohdillaan. Tuossa on tuo joo. Luettaisiin, mitä tämä Craft Beer from Finland pitää sisältä. Joo. In Finland we have a special relationship with our salted licorice or salmiakki as we call it. And it's the true essence of its unique bursting flavor that we wanted to transform into liquid drinkable form. The candy-like Nordic sour is the perfect union of tart raspberries blended together with the mouth-watering salted licorice. Jätkät puhuu englantia, kun voisi suomessakin tässä maassa sen kertoa. Mä lähden tuosta kääntää sen salmiakki-sanan. Sisältää ohramollista, kauraa, vehnää, vadelmaa, lakritsia, vuorisuolaa. Vuorisuolahan esimerkiksi on aika terveellistä. Siellä on niinku, onko se vähintään 200 miljoonaa? Eiku, miten se meni? No en mä jaksa siitä kertoa, kun ulkoa muista. No vanhaa se. Mikä vuorisuola se oli? Perkele, millä mä naamanikin raamin, kun on niin finninen. Himalaja vuorisuola. 200 000 vuotta vähintään vanha. Ne käy skrabailee se nurkit. Sitten mä näin tyyt. Finne. Saattaa sieltä pieni meren pähkinä. Oho. En saanut edes nätisti auki. Tempas taas tosta. Tämähän kuohu Ei tästä näe mitään. Mennäänkö mä tänne kauemmas? No se kuohu tohon. Ui saamari, siinä on muuten oikeesti salmiakki tossa aika heti tossa pelkästä kuohusta. Mut sit siellä on taas se hirveäsakka vadelma. No maistetaan tästä vähän. Tässä on kyllä maut, mitä luvataan. On kirpsakkaa, on vadelmaa, on lakritsia. Se on nimenomaan semmoinen salmiakkilakritsi. Ja vielä vegaani. Jälkikäteen sitten jää vähän tommonen jopa vaniljainen lakritsi jäätelön maku. Ja pyöriä. No on kyllä tosi siistiä, että mun näkyy jotkut pyyhkeet tuolla taustalla. Joo. No. Oi perkele. Tää on kyllä. Tätä ei mieli tempasta heti semmoseen. Tuollakin siellä on sauna. Siellä roikkuu toi Grodadandi tuolta. Ihan salmekkiä tuohon. Viiksien juureen. Ja sit vaahdosta varsinkin, sit tuli tosi paljon se lakusalmikki. Tätä kannattaa kokeilla. Joo. Mihin suuntaan käännetään? Tätä ei kyllä lähdetä niinku laatikollista tuhoamaan. Mut silloin täällä oli tämmönen, tää oli tämmöstä maiskuttelua, mutta itse keppanahan tässä ei niin kuin sinänsä maistu, mutta no. Kyllä minä tälle antaisin ihan se, mitä se niin kuin sanoo olevan sinne 5/5 sillä, että se on niin kuin lupaus. Pitää kyllä lupauksessa. Tämä on harvinaisuus. Yleensä tämä on Tuusulassa tehty. Perkele, niin oli kerran pahmakonekalja, mikä sieltä päin tuli, mutta ei siitä sen enempää.
5/5 palaillani.